ja vittu toimii. Ei jaksa paskanella kun vittuskin toimii. Laitoin nimen Pillu, en vittu pillo. Mitä vittu Matti sun hillot? Opettele kirjoittelemaan, oot pelkkä homo vaan. Tapan sut vaikka puukolla, tai sitten hivsuukolla. Vittu bitch ass bitch. Seuraava lausikko sensuroi. Tuokin sensuroi. Haluan ja janoan aina vaan rahaa, aina vaan rahaa ja aina vaan rahaa. Tipputa tuohta ja aina vaan rahaa, aina vaan rahaa ja aina vaan rahaa. Yeah! Ei tässä maassa ees itsestään puhua, vaan jotain vammasta paskaa. En jaksa edes kuunnella, monta bändiä iso vitun sensuroitu. Asista joka vittu savua tonni, on mulla kädessä pongi. Yeah. Sensuroitu, sensuroitu. Vammaista paskaa ja en vaan vittu raksaa. Haista jo homo, vittu pitkä paska. En perseeseen pana, vaan sun vittu... Mitä? Miksi se lukee Pillu? Hillua tahkon, radiot paskan. Laitan ne kuitenkin kuntoon yllä pränikkä koodella. Missä vitussa mä olin?